yhtään miinuspisteitä. Tässä on tätä hyvää poikaa. Tulee miinuspisteitä. Miinukset on aina ihan ihanaa. Siinä tulee sellainen, että jos on nolla tulos, niin se tavallaan tulos aika on ihan ajan. Eli mitä enemmän miinusta, niin sitä parempi. Tämä onkin niin siis nopea voittaa, että jos sillä on hevoskisossa, niin se on ihmistä ihan aikaa. Mä annetaan se tiesi aikaa, jos mun aika menee sen yli, niin jokainen sekunti ja sitten ne sadatus on niin sekunti on plus yksi piste ja sadatus on plus yksi. Yeah.